joka ohjaa meidän liikesuuntaa ja liikennopeutta. Eli me seurataan vasen sektori. Ja sitten sen lisäksi pitää myös yhteyttä muihin partioihin. Kädet suoraan. Ehkä tuosta loppuvaiheesta voisin vielä mainita sen, mutta sanon mitä se tekee käsillään. Että se on polvillaan, kädet on suoraan sivulle. Meillä on aika hyvä näkyvyys. Kertoo vähän niistä tuntemuksista. No kyllä se nää, meillä on nyt 90-luvun jälkeen ensimmäistä kertaa sota Euroopassa. Että mä oon itse palvellut sitten Kosovossa sen sodan jälkeen, että tavallaan tuntuu, että nyt on vähän samoja ajatuksia tässä ilmassa. Niin hyvä olla valmistautunut nyt tähän seuraavankin kierrokseen, jos semmoinen tulee. Ja mä käyn täällä koskettaa sitä kaveria. Niin että tää on se loppuasento. Mun kädet pitää. Sä löyt kyydät päälle.